No hello! Se on rapussa täällä. Tosiaan eilen laitoin tuonne tubeen tuon Q&A-haasteen ensimmäisen osan. Eli video, johon mä kysyin, tai sanon teille, että jättäkää mulle kysymyksiä. Siinä on tullut nyt niin paljon kysymyksiä. Joo, mä ajattelin tehdä sen tosiaan tänään. Niin monta kysymystä tuli tätä eilisen ja tämän päivän aikana jo. Että me saadaan ihan hyvä vastausosio tähän tehtyä. Käytännössä mä voin nyt perustiedot kertoa musta tässä videon alussa suoraan, koska mä en jaksa. Mä katsoin, että siellä on tosi paljon samoja kysymyksiä just mun lempijoukkoja työmässä kysytty. Ja mä ajattelin, että mä kerron perustiedot musta nyt tähän videon alkuun. Elikkä sit mä niihin kysymyksiin enää reagoin mitenkään tossa kysymyspuolella. Mun nimi on Rasmus Virtanen, mä oon 20-vuotias tällä hetkellä. Elokuussa, eli kuukauden päästä tulee 21 vuotta lasiin. Elikkä aivan nuori kaveri on. Mä asun Vantaalla. Mulla on tyttöystävä Jonna, me asutaan kahdestaan täällä Vantaalla. No shit, Sherlock. Ja sit mä tosiaan työskentelen myyjänä tai isossa ketjussa. Jotkut tietää, jotkut eivät. Lempijoukkue, sitä on kysytty tosi monessa kommentissa ja muutenkin sitä kysytään aina mun striimeissä tai ylipäätänsä lähes kaikkialla. Eli käytännössä futiksen puolella mulla on lempijoukkue Dortmund ja sitten Real on kakkonen ja sitten mun lempipelaaja Marco Reus Dortmundista. Tosi monet varmaan tietää, saksalainen kaveri. Helvetin hyvä. Sitten lätkän puolella mulla on taas jokerit. On niinku KHL, tässä liigassa mulla ei oikein oo mitään lempijoukkuetta, kun mä en seuraa liigaa enää sen takia, koska jokerit lähti pois sieltä. Ja NRin puolet totta kai Philadelphia. Philadelphia on ollut sellainen rakas varmaan viimeiset 9 vuotta. Sitten on tosi paljon, mä ite käynyt Philadelphiassa nuorena, niin sen takia se on vähän tullut toi Philadelphia. Mut joo, ei tässä mitään, lähdetään noin kysymyksen pariin. Ensimmäinen kysymys. NR vai FIFA? FIFA. Odotatko saavassa näin paljon tilaa ja onko tavoitteita kanavan kanssa? No itse asiassa silloin kun mä rupesin tubaamaan, niin mä jotenkin ajattelin, että se olisi tosi helppoa ja silleen, että tosi, tai yhtäkkiä vaan tulee tosi paljon tilaa. Mutta kyllä kun mä oon nyt vuoden verran tehnyt videoita, niin kyllä se oikeasti se on tosi haastavaa. Ja nyt yhtäkkiä mulla on vasta ruvennut tää kanava nouseekin tosi paljon, niin mä oon tosi niin otettu siitä. Et siis oikeasti nykyään niin paljon matskuu tubessa, että tosi vaikea erottu joukosta. Mutta mä oon tosi, että meillä on nyt yli 900 tilaajaa, kiitos teidän. Saatu kasaan ja se on oikeasti tosi suuri määrä. Mutta onko tavoitteita kanavan kanssa? No tavoitehan nyt aina on, että olisi mahdollisimman suuri. Kyllä mä niin kuin aina, kun mä katselen välillä esim. Mun videoiden katsojakertaa, niin kyllähän se aina siistiä nähdä, että on tullut yhtäkkiä paljon uusia katsomiskertoja tai sitten uusia tilaa. Niin kyllä mä aina tulen vähän siitä iloiseksi silleen, että no niin jes, että uudet ihmiset on löytänyt mun kanavan. Niin on semmoista tosi, niin kuin, se on sellainen onnistumisen fiilis. Onnistumisen. En mä tiedä, miten sanotaan suomeksi, mutta ihan sama. Mennään eteenpäin. Harrastatko futista, jotka harrastanut ja itse en ole seurannut oikein Dortmund-peliä, niin onko se Aubameyang niin OP kuin FIFAs? Joo, on harrastanut futista. Mitähän mä pelasin? Varmaan 8-9 vuotta yhteensä. Silloin kun mä olin nuorempi. Varmaan 4 eri jengissä. Mä aloitin Itä-Vantaan urheilijoissa. Sitten menin siitä Kontuun. Mä menin sieltä vielä Koipsiin. Sitä pelasin vielä MPSS. Kauden verran tossa joskus olisi B-junnu oikeasen. Ja sit sen jälkeen mä lopetin. Joo. Et joku 8-9 vuotta pelasin futista. Aubameyang. No kyllähän se nyt dominoi aika hyvin. Kyllähän se tosi paljon maaleja teki viime kaudella. Mä en osaa sanoa tarkkaan lukea monta. Mut kyllähän se dominoi. Oli se hyvä. Milloin aloitit striimaamisen ja miksi? No mä striimasin varmaan ekan kerran 2014 joskus jouluna. Tai joskus silloin. Mä striimasin ton pleikkarin niinku omalla ohjelmalla. Silloin en mä tiedä minkä se nimi on, mut siis se oli aika perseistä. Mulla oli ehkä joku 2 katsoja per striimi silloin alussa. Se ei ollut niin hauskaa just silloin kun oli joku 2 katsoja per striimi. Totta kai jos oot ihan uusi katsoja, niin ei se voi ollakaan silleen, että sulla on yhtäkkiä sieltä katsoja vaan sieltä. Mutta mulla oli melkein puolen vuoden tauko. Sitten tosiaan vuosi sitten kesällä mä rupesin striimaa kunnolla ja yhtäkkiä rupes kasvaa tosi kuin mulla nyt. Yli 2000 tilaajaa Twitchin puolella, että se on niin kans tosi paljon jo siis silleen. Kiitos teille kaikki, jotka olette mut tilannut siellä Twitchin puolella myös. Miksi mä aloitin sen? Siis varmaan sen takia, että mä halusin vaan kokeilla sitä. Ainakin en tiedä. Se tuntuu vaan jotenkin kiehtovalta. Mä oon koko ikäni tykännyt pelaa pelejä, mutta kun mä oon aina pelannut yksin, niin nyt se jotenkin tuntuu siltä, että nyt kun mä oon jakanut pelin niin kuin muiden kanssa, niin se on jotenkin ehkä siisti. Ehkä sen takia. Näitä sun NHL 16 FIFA 16 tiimit. Mä voin näyttää kyllä mun FIFA 16 tiimi, mutta NHL:ssä mulla ei ole enää jengiä. Myin varmaan 2 kuukautta sitten mun kaikki pelat pois. Mulla ei selitä yhtään mitään. Tee videossa näitä sun kaikki parhaat FIFA ja NHL paketit. No, se jää kovin lyhyeksi se
video. Et mulla on, no on mulle ehkä muutama hyvä nosto. Kolme hyvää nostoa tullut tänne FIFAn puolelle. Et tosiaan se Second In From Müller, Record Breaker Higuain, niin Tots Pjanic. Siinä on kolme hyvää nostoa tänä vuoden FIFA puolella. Ja sit mun paras nosto NRin puolelle. No tässä NRissä mulla on Malkin. Malkin, Carlson ja Modano itse. Siinä on, mulla on 390 overalla pelaaja NRissäkin myöskin. Et itse asiassa on mennyt ihan hyvin sanottu tänä vuonna kyllä pelaajia noista. Se on ihan jees. No kivempi striivata vaan tehdä videoita. No alussa mä tykkäsin tosi paljon striimaamisesta. Totta kai se on vieläkin kiva, mutta nykyään mä oon ruvennut tykkää tästä niinku videoiden tekemistä kanssa, kun mä oon oppinut. Mulla on aina ollut vähän silleen, että mä en osaa jotain, niin mä en tykkää siitä. Mutta nyt kun mä oon niinku oppinut vähän tätä tubettamista, että oon nostanut kameroita ja kaiken näköistä mikkejä. Esimerkiksi mulla on nyt tää uusi mikki, tää jemmas ja uutta kameraa tossa, millä mä kuvaankin tän, niin kyllä tää niinku on helpottunut ja sit tää on tullut kivemmaksi. Varsinkin nyt kun on tullut tosi paljon uusia tilaajia, niin sitten jotenkin tuntuu, että se saa niinku palkinnon siitä, että jaksaa vähän tehdä videoita panostaa, niin sitten yhtäkkiä tulee tosi monta uutta tilaa. Eli kyllä sitten saa sellaisen niinku palkkia, ja sitten tuntuu hyvältä, että sitten mä haluan jatkaa sitä. Kyllä tiedät, miksi teet sweatejä? No välillä on, kato vaan pakko. Välillä on pakko tehdä, jos sä haluat voittaa peliä, sun on vaan valit tehdä pakko. Niin kuin sweating goalia. Kyllä säkin olet joskus tehnyt. Tiedän, kaikki olette tehnyt. Oliko Budapestissä hauskaa kautta kivaa? Oli. Erittäin hauskaa ja kiva. No aina mikä siellä oli miinusta, siellä oli liian kuuma. Siellä oli 36 astetta lämmintä. Mä olin ihan hies. Se ei ole kiva, että sä olit. Siis sä olit, voin mennä vaikka porateissa siellä, sulla olisi ollut silti ihan saatana kuuma. But no come on my friend, no. Se ei ollut yhtään kiva. Yötä päivää, siis joku 12 illalla siellä oli silti melkein 30 astetta. Se on kauhean hiostava, niin ei se ollut kiva. Minkä ikäisenä aloitit pelaamisen? Mikä motivoisi aloittamaan pelaamisen? Minkä ikäisenä? Mä oon varmaan aloittanut ihan mulla ihan pienen. Meillä oli toi Nintendo 64, varmaan eka konsoli. Sitten olisikohan Pleikka 1, meillä olisiko ollut NRi 98 vai 99 eka, mitä mä oon pelannut ikinä. Et ihan niinku pienestä asti, varmaan jostain 4-5-vuotiaasta asti pelannut niinku kaiken näköisiä pelejä. Ihan pienestä asti tullut. Mikä motivoi sua aloittamaan? Ehkä se, että mä haluan kehittyä. Mä haluan kehittyä kaikessa. Jos mä teen jotain, mä haluan siihen hyvä tai paras. Niin ehkä se sitten, että jos mä pelaan FIFAa, niin joka peli mä otan silleen, että mä haluan voittaa ja kehittyä ja keksiä jotain uutta strategiaa. Paha sanoa. Missä asut lapsena, olisitko vielä samalla paikkakunnalla? Mä asun ihan varmaan 5-vuotiaaksi asti just Helsingissä, Vuosaaressa, niin me muutettiin tonne Veräjälaaksoon ja nyt sit me ollaan varmaan loppuikäni asunut sen jälkeen Vantaalla vaan. Mikä oli parasta Budapestissa? No se, että se oli halpa. Okei, se oli lämmin. Se lämpö oli hyvä ja huono. Tai niinku, se oli molempi. Se oli kiva, että se oli lämmin, mutta sitten taas se oli liian kylmä. Ei ku... Mitä mä selitän? Ei, siis että se oli liian kuuma aina välillä. Siis se, että se oli halpaa, tiedätkö, se oli kaikkialla tosi halpaa. Okei, siis niin, kaikki juomat, kaikki, jos menit baariin, sait euro jonkun bissen. Niin on se nyt vähän, kun Suomessa kun sä menet, sä maksat 7 euroa siitä. Niin on se vähän eri. Paras NR-jengi. Paras, no en mä tiedä. No paras on varmaan nyt tällä hetkellä Pittsburgh, koska ne voitti. Koska niin, mutta mun mielestä se mun lemppari on tosiaan se filmi, minkä mä kerroin tässä aikaisemmin. Miten tärkeä YouTube on sulle? No siis, kyllä se nyt koko ajan alkaa olla tärkeämpi ja tärkeämpi, koska mä oikeesti just näen jengen lykkää mun videoista ja kattoo niitä. Niin kyllä mä siis, kyllä se tulee niinku tärkeämmäksi koko ajan. Koska siitä tulee sellainen pieni palkinto aina, kun näkee, että jengi on oikeesti käynyt kattoo mun videoita ja tykännyt kaikkeen. Kyllä se on ihan jees. Oliks fresh? No. Oli. Kuinka paljon pelaatko niin hyvä FIFAssa ja NRissä jäbä vaan dominoi? Mitä sanoo Jonna tähän? Ei siis, no mä oon pelannut tosiaan ihan pienestä asti noita pelejä FIFAa ja NRiä. Niin ehkä se on vähän niinku siitäkin tullut, että kun mä oon pelannut niinku monta vuotta, niin sit mä oon niinku... Se tuli niinku sellaista kokemusta käytännössä. Kyllähän mä nyt pelaan aika paljon, mut kyllä mä oon pelannut enemmänkin nuorempana. Tai silleen, että nykyään kun mun pitää käydä töissä, sit mulla on toi mun vaimo. Kaikki muutkin aikuisen velvollisuudet, niin enää ei pelaa niin paljon kuin ennen. Mut kyllä mä niinku aika paljon mun vapaa-ajasta kyllä käytän kieltämättä pelaamiseen. Et kyllä mä pelailen mahdollisimman paljon aina, kun mä kerkeen ja pelaan kyllä yleensä. Ennakkotilatko FIFA 17 tai NHL 17? Mä en tiedä ennakkotilaanko kumpaakaan. Paha sanoa vielä suoraan. En välttämättä. Mut mä todennäköisesti ostan molemmat. Mä uskoisin. Onko sulla ollut mopoa tai kevaria? Siis joo, mulla oli skootteri silloin nuorempana poikana, että... Kolmisen vuotta mä sillä ajelin, oliko tollanen Gilera Runneri, mikä mulla oli, että ihan uutena ostin silloin, ja, tai en mä ihan kokonaista maksanut itse, mutta
iskäkään maksettiin se ja sit mä myytiin se tossa. Sitten kun mä sain ajokorttina, myytiin sen skootteri pois. Mikä sun paras pelaa Fifassa? Periaatteessa taitaa olla Tots Ben Arfa tällä. Se on aika sairas äijä. Mä suosittelen sitä kaikille. Se on tosi hyvä. Seuraavaksi paljon NRI. No en, siis kyllä niitä tuloksia seuraan tosi paljon. Mutta just kun se, että jos mulla on vaikka aamulla duunia, illalla duunia tai jotain. Kun NRI käytännössä ne pelit tulee aina silloin, kun Suomessa on yö. Ja mä en tosiaan jaksa niin kuin valvoa mihinkään 4 asti yöllä. Niin sen takia mä en niitä livenä katso paljon, mutta kyllä mä niitä tuloksia aika paljon seuraan silleen, että miten menee jengeen. Mikä on paras peli? No tällä hetkellä on oma FIFA. Miten jengiä kannustat EM-kisossa lempipelaajan joukkoon? No tohon EM-kisajuttuun tällä hetkellä siis, no Saksa ja Portugali on niinku ollut mun siis silleen, että periaatteessa se Saksa tuli siitä, koska Marco Reus on mun lempipelaaja, se on tosiaan saksalainen, ja Reusin piti olla noissa kisoissa mukana, mutta kun se just loukkaantui ennen kisoa, niin se ei päässyt koneeseen mukaan. Niin, sen takia mulla on kuitenkin vähän Saksa, mulla vähän sellainen myötätunto Roissia kohtaan ja tälleen. Sitten Portugali nyt on, kun se kuitenkin maan reaalin mies, niin siellä on Ronaldo ja kuitenkin Portugali on ollut aika altavasta ja sitten kun jengi vaan haukkuu niin tosi paljon, tai jotenkin tykännyt just siitä. En mä tiedä, sitten Portugali ja Saksa, anteeksi, on ollut mun niin kuin kaksi lemppareita. Siellä vahvasti näyttää silti, molemmat menee finaaliin. Kuinka kauan sulla on ollut lasit? 7-luokasta asti. Joo, mä taisin yläasteen, kun mä menin, mä sain eka kertaa lasit. Mut sit mä en niinku käytännössä silloin vielä tarvinnut niitä koko aikaa, että käytännössä vaan oppitunneilla piti käyttää niitä. Nyt nykyään mä käytän niitä lähes niinku aina, paitsi just nyt mulla on piilarit silmissä, mutta yleensä mä käytän niinku laseja lähes aina. Juoks kaljaa? Ootas hetki. Vastaus sun kysymykseen on tossa. Juon, mutta harvoin. Espanja vai Budapesta? Mä en siis ymmärrä tuota kysymystä välttämättä, että on maa ja sitten on kaupunki. Budapest on niinku Unkarin pääkaupunki ja sitten on Espanja on niinku maa. Mä en ole ikinä käynyt Espanjassa, mä en voi sanoa oikein, mä en vastaa tuohon mitään, mä en oikein ymmärrä tuota. Paras valioliigajoukkueita? Kyllä mä Manu on niinku sellainen ehkä mulle lähin. Tai niinku lemppari valioliigasta. Varsinkin nyt kun Ibrakin meni sinne, niin aika jees. Voiko tehdä sun tyttöistä kanssa video? No siis käytännössä mä voisin tehdä Jonnankaan milloin vaan video, mutta kun Jonna ei haluikin tehdä munkaan video. Tein pitää kysyä siltä tai suositella sen mukaan. Millainen tiimi tällä hetkellä tässä? Tosiaan mä lupasin laittaa tää. Mä jätän tähän videoon jonnekin. Johonkin välillä laitan kuva mun tosta tiimistä. Tai voin laittaa tähän perään noin. Omistatko kenenkään futispaita? No itse asiassa en. Mä oon tosiaan tosi pitkään halunnut Dortmundin ja Marco Reusin paita ostaa. On aika kalliita, olisiko ne joku 70 vai miten ne maksaa, niin mun pitää nyt vähän säästää, että mä saisin ostettua sellaista itselleni. Mut no Suomen maajoukkueen paita mulla on kyllä. Futis maajoukkueen paita kyllä. Messi vai Ronaldo? Ronaldo, selvästi. Pessi vai FIFA? No mä en ole Pessiä pelannut varmaan viimeksi joku PES 06 tai joku, niin kyllä se FIFA tällä hetkellä. Kuinka pitkä olet? Mä oon tosi lyhyt, mä oon jos mä joku 172 senttiä pitkä, eli tosi lyhyt. Tosi lyhyt aloittamaan. Käytännössä tossa oli oikeastaan kaikki kysymykset, tai nyt en tiedä vaikka se tossa jotain. Ja tosiaan aika paljon samoja kysymyksiä, muutenkin pari sellaista, mihin mä en halua vastata ehkä nyt tässä. Mut hei, kiitos tosi paljon taas, jos jaksoitte katsoa videoa. Ja kiitos oikeesti kaikille tilaille tuonesti, että kohta on se maaginen tuhannen tilaajan raja rikki. Toivottavasti en siis tiedä, en voi tiedä, en oo mikään ennuste, mutta jos me saadaan sen, niin mä olisin tosi kiitollinen. Ja muistakaa jättää taas kommenttia ja kaiken näköistä. Me palataan nyt taas seuraava video on todennäköisesti FIFA-aiheinen, että jos te jaksa kuunnella tätä mun lässyllä, niin älkää unsupatko, vaan mä teen FIFAa varmaan joku kaunis päivä. Ei mitään. Hei, kiitos. Palataan asiaan. Moi.